Kirvesniemi ja laji on 7 ottelua. Jyväskylän Kalevan kisat ovat tulevana kesänä. Millaiset suunnitelmat ja tavoitteet sinulla on tulevalle kesälle? Kalevan kisat on ehdottomasti kesän päätavoite ja toivon mukaan siellä parhaassa kunnossa ja saan vielä sen lisäksi sen kuntoni ulos tulosten muodossa. Ja 2006 on tähän mennessä ainoan Kalevan kisamitalin voittanut Harjulla 7 ottelussa hopeeta ja sille olisi toki sille mitalille kiva saada seuraa. Ja kaiken kaikkiaan haluan päästä kesällä paljon kilpailemaan. Et viimeiset pari vuotta on vähän mennyt erinäisten vaivojen ja vammojen kanssa taistellessa. Ja sen takia tätä hommaa kuitenkin tehdään, että pääsisi kilpailemaan. Niin toivottavasti ennätyksiä rikotaan kesällä.